No niin, eli sulla on nyt siinä 39 miinus 15. Ja nyt tässä teki niin, että jos nämä vähennetään ja täällä on, niin nämä vie yhtä monta täältä pois kuin tuolla yläpuolellakin on. Eli voisi tehdä vaikka niin, että tämä ottaisi kaverin, tai sitten sä voit ottaa kerralla sen 5, kun itse haluat. Sieltä lähtee 5 pois ja täältä lähtee noin 5 pois. Ja niin, ja ne voi laittaa nyt sinne jotenkin vähän sivummalle. Ja nämä jäi sitten jäljelle tänne viivan alle, koska niille ei ollut täällä vähentäjä. Niin vedän nuo ensin tuonne viivalle. Eli se jäi tulokseksi. Eli 9 miinus 5 on 4. Ja sitten täältä se vie 10 pois ja 10 pois. Joo, näyttäisi olevan. Hyvä, hienoa. Ja nyt ne vei pois, niin nuo jäi jäljelle, ne meni sinne viivan alle. Vastaukseksi tuli siis 24. Hienosti, hyvä.